Monroe's mother had always been much better at starting things than finishing them. When she died, she left behind over 300 canvases, not one of them finished, along with Monroe, who felt pretty unfinished himself. The orphanage allowed him to keep only one painting, and so he chose the unfinished Swan that had always been his mother's favorite. But that night, he woke up to find the Swan had disappeared. So he took his mother's silver paintbrush and followed the footprints into a little door he hadn't seen before. Ei päivää, iltaa, huomenta. Minä olen SEURAA. Ja tällä kertaa pelataan semmoista peliä kuin The Unfinished Swan, eli siis valmiiksi saamatettu joutsen. No ei valmiiksi saatu joutsen. Keskeneräinen joutsen. Kuitenkin. Tämä on siis Santa Monican ja Giant Sparrown peli. Eli siis Santa Monicahan oli mukana myös Journeyssä. Ja tarkoituksena minun olisi näyttää tässä koko peli, koska tää on aivan hiton kaunis ja ihana. Ja uskokaa tai älkää, minä tässä nytten kääntelen kameraa. Vaikka se ei siltä näytä. Joten tehdään näin. Eli ideahan tässä nyt ainakin ensin on. Eli heitellään maalia, jotta nähdään mihin pitää mennä. Ja hahmonahan meillä on siis poika Monroe. Jos mä nyt löytäisin sen hiton oveen. Tuollako se on? Tuolla. Tämä on aika lyhyt peli, kuten Journeykin. Mutta miksi kaikki parhaat pelit on niin hirmuisen lyhyitä? Ihan perseestä. No niin, siinä on joku, en kyllä saa oikein selvää mikä. Ja tännekö pitää mennä? Kyllä, täällä on jotain. Tää tuoli, eikö siis? Tää ja näin. Ja miksi et sinä huuda? No ja se aikaisemmin tai jossakin kohdassa huuteli ympäristä. Siellä löydetään taas jalanjäljet. Niitä seurataan, tuonne pitäisi mennä. Liikutaan tätä. Siinä ainakin vielä. Tästä näin, nyt kun minä taas näkisin liikkutta. Kun tämä ei osaa sitten uida yhtään tuonne päin. Ei sinne. Siinä on kivi. Tuonne päin. Tänne näin. Ui! Joo. Mitäs siinä? Lisää polku, ei kun mikään hiton staircase-portaikko. Siellä on kruunu, portti auki, herrasväki. Ja siis tässähän voidaan myös kerätä ilmapalloja. Jos minä vaan löydän kaikki, niin minä kerään kaikki, mutta minä en välttämättä niitä kaikkia löydä. Tästäkin pitää mennä aluksi tästä. Eli niinhän on vissiin pelannut tämän monta kertaa läpi, koska tää on niin ihana. Tai jotenkin niin viehättävä pikkupeli. Erittäin ihana. Löysin aivan vahingossa tuolta leikkarin kaupasta. Minä itse asiassa etin... No hiljaa, minä yritän selostaa täällä. Siis etsin pelin demoa, jota ei sitten ollut olemassakaan, siis sitä demoa. En sano minkä pelin demoa, koska häpeän hieman sitä, että luultiin, että sillä on demo. Mutta ei mitään, koska eihän minua kaikkea tarvitse kertoa. Toisaalta mitä häpeiltäpä siinä on, mutta olisin tahtonut kokeilla sitä, että olisin tiennyt, olisiko se ollut hyvä. Kun kaikki ehkottaa sitä. Auts. Siinä on kananjalat. Sitten täällä pitää vähän roiskutella, että minä löydän sen yhteen.
pallon. Siellä on se parko. Eipäs. Eipäs. Sormus. Sormus. Siellä on sitten. Tuolla on yksi pallo, mutta sen ei. Minä en taas näe, missä minä menen. Ja me mustetaan täällä, niin nähdään yksi pallo pidempää. Oliko tämä yksiarvoinen? Oli. Laatikko ei. Tuo jotenkin hieman pelottaa. Hei, edestä! Senkin... Terve! You can use balloons to buy things from toys machine. Tosin siinä vaiheessa, kun on kaikki pallot kerätty, niin ei tarvitse enää ostaa mitään. Tulee kaikki sieltä automaattisesti. Näkisinkö minä tästä sen pallon? Tuossa on tullut monen, minusta nämä on tosi mielenkiintoisia nämä tarinapätkät, mitä täältä löytyy. No en osunut. The king was young, arrogant, and amazingly talented. He was convinced no color existed that was good enough for his garden, so he left it white. While he pondered how to create some new colors, his kingdom began attracting settlers, and soon he found himself with bigger problems. Sellainen. Nyt jos minä... Tossa se on. En ihan tarpeeksi paljon, mutta enkä minä tästä osu. No niin, 2. Tästä... Ois mielestäni. Selvä. Pääsisinkö? Okei. Tästä ehkä. Alright, tuon. Ai. Hei! Ja. Tuolla se menee se hiton ankka. Aina tiellä, aina häiritsee. Oi. Päästiin saan 2. Niin siis jos tätähän haluu kokeilla ihan itse, niin tästä on olemassa ihan pieni demo myös siellä Pleikkarin kaupassa. Mutta ei tää myös maksakaan paljon, tää maksoi jonkun 14 €. Ja minun mielestäni erittäin sen arvoinen. Tää on, vaikka kaikki pallot jos kerätty ja sen semmoista, niin tää on erittäin hauska peli. Erittäin mukava pelailla. Tuosta ei. Tänne. Tää on kyllä niin mindfuckilla ensimmäisen kerran. Yhtään tajunnut mitä siinä tapahtui. Tuolla noin sitä pääsee. No miksi minä nyt tätä heittelen, kun minä näin kyllä menneen. Hei, tässä tarina. The king's new subjects were tired of white. They were tired of tripping, of banging their shins, of misplacing their homes. So they started painting everything, ruining the king's spotless design. In response, the king outlawed all non-magical brushes and pledged to spend the next month painting shadows for his kingdom. Väriä. Täällähän tän on tämä verran. Tuolla on yksi pallo. En osunut. Eiku saanpas. Awesome. Hieno kala. Miksi et sinä huuda? Sun profiilista tai jostain. Minun piti luoda uusi profiili tänne, että minä pääsen pelaamaan tätä ihan kokonaan alusta. Mitähän hän nyt oli? Lähtikö se mun vasta luusta? Se lähtee. Koska sitten kun tämä on yhdelle profiilille pelattu, niin sitä ei saa kokonaan alusta aloitettua vissiinkään. Ainakaan minä en saanut hilleilyä sitten kokonaan aloittaa. Tänne ylös. Minulla on yksi. Ballo. No, ballo. Ballo. Niin, kiitos. Saas nähdä, saa kaikki nähdä.
Ja sitten se niin kauan aikaa oli, että minä olisin unohtanut aivan toisen kaiken, niin sitten minä jätetään tänne sisälle. Tästä ylös. Ja siinä on pieni pallo. No. Osu. Hei. Minä ei koskaan tutkinut. Hei. Tää on muuten hienousmalli. Toi on se kuninkaan pää, tuossa on se kruunu. Vähänkö siistiä? Miten sun pöydällä? No nyt se osuu. Ales! Siinä on laiva ja JOHTAJAA. Let's go on world, se ei mitään hittoa avanti. Ai! Moi! Mitä menee? En oo, se meni yli! Miettikää! Täällä oli jossain semmoinen trollipallo. Päästä ihan loppuun, niin sit sen näki. Onko se jossain tuolla? Let's go! Yritetään katsoa tällaista sivukkoa siis. Mie näin nyt. Täällä näin, ihan fikset varmaan. Ei tossa ja... No tästä ja lisätarinaa. Mitä? The labyrinth was designed to be beautiful, and it was. It was not designed to be practical, and it wasn't. Whole families got lost for weeks at a time, mail took months to arrive, and many worried a labyrinth of this size was bound to attract dragons. Eventually, the complaints grew so loud even the king couldn't ignore them. Ja mennään eteenpäin. Onko se täällä takana? Siinä! Muuta et jää huomaamatta. Mä räy. Nyt tulee mun romuus vastakkain menee täältä lujempaa. Tuosta sisään. Joo. Vahdin siitä. Portailla ylös. Tää mun selautus on tästä nyt vähän tylsää, mutta... Entäs? Hei! Mä saan mennä tuosta. Tylsä. Munkki, hei, lisätarina. The king was so frustrated with the messy, demanding people of his kingdom that he decided to start over. One morning he painted a boat and set off to find the perfect spot. He told himself he'd come back someday to finish what he had started, but of course, he never did. Hyvä jätkä. Hui, säikytti. Siis tässähän on tämä ja tästä, jos se pallo olisi vielä siellä, näkisin sen tästä, jos minä en olisi sitä ottanut. Tästä, näin. Hei, mennään itteeni. Mihin se menisi tuolla? Whee! For the first time in weeks, Monroe felt good. He felt even better when the wind pushed him close enough to reach the Swan. He was feeling so good, in fact, that he forgot all about his fear of heights. But when the Swan wriggled free and Monroe fell over the side, he remembered almost immediately. That might have been the end of Monroe if this were a shorter story, but it isn't, which is why Monroe's troubles were just beginning. Aika. Hei! Nyt jäi aika monta. What? No, eli siis minä en löydä niitä kaikkia pelejä. Täällä on näin. Hetki. No. Monroe scrambled out of the water and found himself in a massive city with no sign of the Swan or anyone else. Well, except someone's enormous pair of feet. These were attached to a giant who could have been a big help in catching the Swan, but
unfortunately, here was the laziest giant who had ever lived, and it was his day off. Having celebrated in his usual way, he was now sleeping it off and quite unable to hear Monroe yelling. While he was looking for a way to wake the giant, Monroe noticed something even better: a floating ship. No niin, eli täällä ollaan taas, ja siellähän se vitun... Että vihaan tuota joutsenta, se on niin ärsyttävä. Mutta... Ei se ole mitään, no, joo. Minä en kuitenkaan löydä niitä kaikkia palloja, joten ei sillä ole mitään väliä. Eikä tämä ole liian luokitellut kuitenkaan. Joten... Turpaa kiinni. Muistan, täällä oli joku tarinapätkä, meni aina unohdin laittaa. Ja se otetaan tästä miten se. Okei. Kun tämä hiton Monroe ei osaa itse, niin nyt puhaltaan nimittäin edellä. Joka kuten huomataan haistuu. Jos nyt. Sometimes the giant wondered about where all the people in the city had gone. Mostly he worried they might come back and ask him to clean their gutters or put out their fires. But they never did, and that was why the giant, who was the laziest that had ever lived, was also the happiest. Ihana. Hetkinen. Oh. Could you run? Miksi sitä oikeesti huudaa? Madam. Siinä. Vielä tutkalta vantaran. Tää puolta. Hieno. Hieno. Mä tykkään sitä pelistä niin hieno. Paljon hieno. Mitä vittua? Se on kyllä niin hieno peli. Miksi siitä nää ammusta? Mennään eteenpäin. Karvat siltaan. Laittaa nyt tästä näin. Tulee selvästi ole mitään väliä. Kun tänne alas vissiin piti mennä. Mutta kun tää on taas tämmöstä, että täällä ei näe mitään. Vielä on paljon jälkiä. Hei, tarinaa! Before he discovered painting, the king was a potter. He loved the simplicity of a well-spun pot. So when his subjects complained that his new city was too austere and that there was nowhere to relieve themselves, the king ignored them. But when they started relieving themselves in his pots, the king hastily built them a sewer system. Reilu kerho kokoontuu taas. Mitkäs minä tästä menen? Tänne. Naavi. Ja... Tuolla. Ai toki. Mutta ei tää nyt pelkästään palloa voi olla. Ympäri. Tästä. Aha. Terve kulkinen. Tänne vaan. Hyvä. Päästään tuolta kohtaa yli. Emme heittosta. Kyllä tämä. Hyvä uida niin hyvä niin. Hop. Täällä on pallo, haetaan se. Okei, ei haeta sitä tältä puolelta. Haetaan tältä puolelta.
Ja Yes. Täällä. Kansallispallo. Noin. Nyt nähdään sinne luomispallon. En tiedä, mutta sinne. Scaffolding. Tai mitä vielä alkaankaan. Kiva. Tää kohta minun on sitten se hyvä vaan minne? Koska whip. Tämän takia. Mennäpäs ai minä olen. Dörp, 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 dörp. Se tein tää ensimmäisellä kerralla, se meni vissiin kerrasta. En niinku oikein ymmärrä, miten tästä on tullut näin vaikeeta. Sain. Nyt kävele se ymmärrä. Piena vessa. Niin jaksa vaivata päätä niillä palloilla. Sen enempää. Onkus sen helposti mitään saa? Oho. Mitä huku? No terve, sinä taas. Perkele. Taattiks mun päästä tänne? Kattis. Nyt se on niinku noin päin, niin... Geronimo! Whip. Tosta. Ylös. Dallo. Ja täältä. Noin. Tästä. Käytetään sinua. Okei, ei siinä mitään. Vielä. Okei, ei näin paljon. Pääseekö tuossa? Pääsee. Kertakin on päälle toiseen suuntaan. Älä tipu siitä. Noin. Tänne. Oh. Tänne me pitää mennä nyt niin. No, nää vaan tässä on nää pallot. Oh well. Sinne ei kai ihan niin hirveesti. Hei! Sinne pilkkeli. Vihaan tuota lintua. Voisi mennä tästä suoraan alas. Voin. Annetaan sinua oman elämää. Toinen ystävä näin. Ei. Okei. Mutta pysyis mennä päänsä. Turne pois siitä. Okei. Minkä mä oikein tiedän, että ne ole, mutta... Niin, se nyt muutamalla pisaralla sitä herääkin. Sitten seuraa johtajaa niin. Hei, lisää tarinaa. As the city filled up with people, the streets filled up with garbage. In a fury, the king painted over the roads with a canal, which swept away the trash, along with some of the slower children. But the water brought something else, a horde of vines which began covering the city.
Kuinka pitkin pitäisi ruveta kipeään? Päästä minut siihen ylös. Niin. Pallo. Noin. Kuvaapas nyt. Tänne sieltä ja tuonne ylös, kiitoksia vaan. Joo, sinne vaan. Minä kiipeämään siitä. Tänne. Ylös. Noniin. Ja sitten kiipeä pitkin. No ei. Nyt. Tänne päin. Seuraa herkkupalaa. Eteenpäin. Tosin tää on vähän semmonen kohta, että tästä tiksi. Tänne! Nyt tästä näin ylöspäin. Mars matkaan. Mars ylöspäin. Hei, kato. Niin suomattua. Tuonne päin. Tästä näin. Kohta alkaa koskettaa jalkoja tää rististuta. Tänne päin. Kivat kukat. Ylös. Niin, no nyt. Hyvilleen. Ylös. Ajaa, okei, ei sit mennä ylös. Hei! Don't let me go. Tää on polku. Mitäs nyt olisi mennä alaspäin? Minä haluan mennä alaspäin. Mä sattuu seinä kesken. Miksi ethän toimi toi? Missä minä olen? Mitäs on tuolla mitään järkeä? Oh well. Mitäkin? En mä tiedä mitä hyötyy siitä. Aha. Tuo hyöty. Selvä. Mutta mä en vieläkään selvyyttä siitä, että ei kun aijaa. Mä ei pitänytkään mennä tonne. Niin piti tulla tänne ylös. Tehdään silta nousta. Sinä. Tehkääpä nyt se silta. I am coming to you. Nyt sinne putkeen. Kyllä sanot. En nyt kyllä muista, että minun vielä kiinnostaa. Aivan, tuon takia. Ah! Palace. Prince Ali. Tää on tämmöiset. Tää on vielä pallo. Mä en saa pallo.
Pelattuko liikaa slaina? Ei ollenkaan. Hei! Menisitkö? Monroe! No niin, kiitos. Se. No, mä nyt ehkä ensin olla niin paljon kuulan. Ehkä mä sit kutsun niitä kuuloksi. Tuotusta ensin. Nyt mennään tonne. Koska sieltä pääsee tonne laburiin. Sellainen kivasti. Sielläkin on jotain. Mennään se tänne. No, nervi. Oho. Täällä on palloja ja yksi siinä. Unlike his nicely trimmed hedge maze, the vines refused to stay where the king wanted them. He ordered his subjects to pull up every vine they saw. But the people were getting tired of the king's endless decrees, so they secretly began watering the vines whenever the king wasn't looking. Okay. Ei saa säikytellä. Tää on uusi juttu. Okei. Tuota minä nimittäin ollut aikaisemmin tehnyt. Oli uusi juttu. No. Nyt. Vaan nyt pääsis takaisin. Sinne. Mennään sinne valkoisuuteen, missä ei nyt näe mitään. Mitäs portaat? Ja kun tuosta portista ei saatana roikoon pääse, niin pitää näillä tehdä roikoreitti. Vertaisi ei, niin mitä tarvitaan johonkin, mä vaan muista mihin. Hetkinen. Vai ylöspäin se? Ei. No voi herra jumala. Hetkinen, tässä on ovi. Tässä muuten on ovi. Täällä on portti, minä ohitin. Täällä on ikkuna. Avittaa. Siis on mitä vaan kedi. Aha, täältä ylös. Eli tonne tämä meidän tarvitse. Täältä pitää ylös. Noin. Kyllä nyt toivon tiedä missä on. Sinä perskele. Tostako tonne? Ehkä. Mitäs tänne? Tosta ei enää pitkin. Joo. Ei vieläkään huuda siitä ympäristömaan. Noniin. Tänään pallo. Hip. Tänne päin. Tänne ei oo mitään. Jonkun kalsareita. So, hei.
king hated the sea, and all because of his very first castle. It was the only one he had ever come close to finishing, and it took him a single day. But then the tide came in and washed it all away. He vowed that someday he'd build a kingdom that would last forever. Eteenpäin käy tie. Mutta tän minä haluan näyttää, koska tää on niin... En mies tiedä, onko tää mikään mindfuck. Mut... Eiku ei sitä oo. Mutta tästä saa trofin. Jostain kumman syystä. Jos taas löytää sit mistä pääsemme. Jaa! Okei. Mitäs täällä? Mitäs täällä? Whip! Hyvältä. Whip! Hai! Whip! Ja sen teki. Whip! Ah! Whip! Hai! Taas ei nyt oikein skulaa tämä, kun en taas muista mihin mennä.